Joo. Iltapäivää vaan viikonlopun. Iltapäivää vaan perjantaita. Ja se olisi viikonloppu alkamassa. Ja ihan hiljaa täällä on kuopatussa tehtävä melkein. Sanoisin. Se on. Tai niinku hiljasta, jos tuli auto vastaan. Ja tollaista, ja kun mä lähdin tästä liikenteeseen. Ei ketään missään. Missään ketään. Tällästä eli rataan bussikortti ja sitten vähän jälkeen viiden sitten kauppaa. Ja sitten voi olla kaupat turvoksissa, kun huomenna on se pyhäpäivä, pyhäpäivä, niin pyhämiesten päiväksi sitä voi kutsua, niin on varmaan porukkaa niin perkeleesti kaupoissa tänään, niin sen takia täytyy kauppaan tänään mennä, ettei, kun huomenna on kaupat kiinni. Varmaan on kaupat huomenna kiinni sen takia sitten vähän asioille tänään ja tämmöistä. Mä lähden tästä bussikorttia saamaan ja tästä se viikonloppu alkaa sitten. Joo. Joo, mennään tästä eteenpäin. Tää on satanut. Sen huomaa, ilmakin on semmonen, että vähän lämmin ilma on satanut. Ja taas on aika lämmin aamu, oli aika vähän viileä, niin sitten villa paidan mukaan, ei olisi ehkä kannattanut ottaa. Nyt on niin saatana, tuntuu, että on perkeleen kuuma. Tällaista ei voi tietää säätiedotuksesta, kun aamulla on kylmä ja iltapäivällä on lämmin, niin ei voi tietää, minkä varustuksen ottaa mukaan. Joo. Kyllä se tästä. Just pääsin lähteekin sillä, että kello tulee vartin yli 2, niin mä kerkiän 20 välille bussiin ja kerkiin lataan bussivartin ja tällaista. Niin. Kyllä se tästä, eli mä jatkan tästä matkaa eteenpäin. Se olisi hyvää viikonloppua vaan kaikille täältä, näihin kuin enemmän tunnelun täältä tähän.